No niin, mä taas kaikissa olemassa täällä ja nyt ollaan tässä Quickscope-serverissä taas ja aloitetaan. Ei nyt mene oikein hyvin. No jaa. Heitetään tuohon vaikka Portable ja. Elikkä tästä ei tuu niinkään pitkä. Ei tuu niinkään pitkä. Koska syt. Ja voitte haistaa. Ei tää voi loppua tähän, niin pistetään pausselle ja ne jatketaan sit toisesta pelistä. Nähdään sitten. No niin, nyt jatketaan ja tosiaan me ollaan samassa serverissä, ei vaihdettu serveriä ja niin, että ei vaihdettu serveriä. Oi, mitä fiili. Siis mä sen takia on näin huono, koska mä yritän aluksi tässä niinku 360, niin sitten nyt vähän lagaa. No ja, niin mä aina yritän jotain 360 tähän alkuun, niin sit mä en pääse oikein vauhtiin. Kommentoin kanssa, että se halus sitä, sillä mä oon paljon parempi, jos mä en yritä mitään hienoa. Ja mä oon parempi nouskopaa kuin Quickscopea, jonka takia se on tullut jotenkin, en mä tiedä. Ei nytten hittaa. Ja nyt mä huudan ihan täysin, jos tää hittaa. Se jäi puuhun. Siis seinä. Ja sitten lähtee ihan väärä suuntaan. Hetkinen. Kuka ampu? Kuka ampu? Kuka ampu? Kuka ampu? Kuka ampu? Kuka ampu? Jaa. Oi. Elikkä toi ketä on edessä, niin se on aika monella tapolla edessä. Elikkä jos mä tavoittan, niin pitää nousta aika hillittömästi ylöspäin. Musta ei tunnu, että me noustaan, mutta ja nyt tosta vois yrittää. Ja mä en tiedä, miksi mä yritin hardscopea. Ei, siinä oli toi. Ja siis me pelaan tätä koneella, niin älkää ihmetelkö, jos mä oon huono, koska koneella on serverit, niin oho, mitä mä yritän. Come on, nyt ei mene ihan hyvin, mutta kyllä tää tästä. Koska mitä nyt tää lagaa? Mä luulin, että mun taakse tuli jätkä, kun tää ei mennyt. Nyt sinne ainakin tuli taakse jätkä. Ja
Sellainen juttu, että tämän matsin jälkeen tää video loppuu, eli näin ja tämän pitäisi loppua ihan sekuntien päästä, jotta oi, mitä fiilas. Ja vielä, jos tosta olisi vielä asunut. Ei. No niin, se oli Emmetsi tässä. Tykätkää, kommentoikaa, tehkää ihan mitä huvittaa. Se oli moro.